Morjensta. Se on ensimmäinen päivä tammikuuta 2022. Joo, se on tuota. Lähdetään tuossa käymään vähän ajelulla ja tuli tuossa ajankohtaiseksi tänä päivänä kiuaskivien vaihto. Niin ajattelinpä tehdä siitä sitten pienen videon varmastikin tänään, kun ei tässä nyt ole niin muutakaan ihmeellistä. Teen pikku videon tästä. Lähden nyt tuonne Lapinlahteen ostoksille. Joo, nyt sitä ollaan Lapinlahteen matka. Aika komeita taivasta näkyy tällä matkalla. Kyllä komea päivä on. Luistelemaan, niin saata illasta mennä vielä. Tosiaan niitä kiuaskiviähän minä olen menossa ostamaan. Tai ollaan menossa. Katsotaan minkälainen video siitä tullaan nyt sitä kiuaskiven vaihosta. Ensimmäinen video tänä vuonna joka tapauksessa tullut. Komma ja keltainen talo mäellä. Nyt olisi kyllä tahkovuorolla ja tuolla ne varmaan kommeet maisemat. En tiedä, pitääkö huomenna ajella käymään. Mutta joo, minäpäs ajelen nyt tuonne Lapinlahteen kaksin käsiin. Joo, nyt sitä ollaan täällä Tokmannin pihassa. Tää ruvetaan vetämään tuo maski noamaan ja lähtee ehtimään niitä kiuaskiviä tuolta Tokmannin sisältä. Mutta joo, jatketaanpa kohta. Joo, nythän minä sen sain tuohon viriteltyä ja nyt lähden en ota kamerata tuonne kaappaan, mutta joo, jatketaanpa tuossa myöhemmin. Joo, nyt sitä ollaan poistamassa näitä vanahoja kiuaskiviä täältä. Niin kuin näkyy, niin näitä kun toisiinsa on äsken kopsaati, niin nämä halakkii ihan. Ihan muruiseksi mennään. Tää ruveta täältä näitä ottamaan pois. Kun näissä on nuo vastukset on täällä kiukkassa, niin ne on aika herkkiä. Yritetään toimia varovasti. Niin kun näkyy, niin nämä on ihan murentuneet. Aika on vaihto uudet kiveet. Katsotaan, minkälainen video tästä saa. Tuntuu, että on tuonne väliin painunut ihan kohtalaisesti. Yritetään näitä tieltä ottoa. Tähän ensiksi nuvitte lähtee sujuvasti. Joo, nämä näkyy tosiaan ihan laakki, ihan kaveria. Sieltä pikkuhiljaa varovasti nitkuttelijoille. Tämä ei ole voimalaji. Mukavutaan puuhastelua tällä uuden vuoden ensimmäisenä päivänä.
kuulo on niin aika mukavasti tulla välissä noita. Oi oi. Siitä ne on vaan pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa löytyy. Pitää pestä ne entiset kuin uudet kiveet sitten, niin ei tulisi niin paljon sitä kärryä. Päässä tänne saanna uusilla kivillä. Ainakin tarkoitus olisi. Menikö se muilta hyvin tuo uuden vuoden vastaanotto? Voitte kommenttikenttään laittaa sitten tuossa. En muista montaa, mutta ei vissiin ainakaan 5 vuotta on vähintään, joka on vaihdettu näitä. Ihan ajaa aika on vaihtaa, jos on ollut aika vaihtaa vähän aikaisemminkin, mutta vaihdetaan nyt edes nyt. Parantikaan nyt, onko ei ollenkaan. Kiukkaan sisään ihan vielä. Saanahan montako videota sitä tänään vuonna tullut tehtyä. Tässä niitä kuitenkin puolueen vuotta ensin tuota niin se 160, niin kai niitä nyt se 300 videota pitäisi nyt tänään vuonna sitten keritä koko vuonna tekemään. Ainakin tavoitetta on siellä. Katsotaan, miten se totta on. Joo. Nythän se on tyhjä tuo kiuas. Kiuas olisi tyhjä. Eli pitää ruveta suunnittelemaan uusia kiviä sinne. Tää on nuo entiset tuosta siirrytte pois ja tuo uudet ja sankkoon ottaa vettä. Ja veessä vähän huljaata niitä kuitenkin. Ja ruppe asettelemaan niitä tuonne uuteen. Uusia kiviä vanhaan kiukkaassa asetellaan sitten. Katsotaan miten ne ruppee sinne asettumaan. Joo, tämmösethän ne on nytten tuo löyty sieltä Tokmannilta. Seppälän kiuaskiviä on nämä. Saako sitä se leipää tuosta kuvaa?
alle 10 senttisiä kiviä. Näitä ruvetaan nyt tuonne sommittelemaan. Täällä on sankossa mulla vettä sitten. Katsotaanhan minkä näköisiä nämä on. Mä tähän rupean täytymään. Lituuksia. Tää on näitä vaan tulemaan tänne varovasti tänne pohjalle. Kylmiä. Ulkovarastossa on nämä kiveet siellä myymälässä. Tää tänne puutella tänne lämpimään veitteen. Mennään näitä vaan pitää ruveta työntämään näitä. Sopiviin välille. Sinnehän niitä varpaat menee. Mä tiedän riittääkö nää. Mä joutuu näitä lisseä näitä tehtyä. Mä kuitenkin paljon näkyy menee. Piissos. Thank you.
Itsehän se rupee vaan täyttymään. Meillä ei kyllä yhtään liikaa. Laitetaan on just riittää. Siinähän ne on nyt ne kiuaskivet paikalle. Kyllä ne riitti justissa vähän. Ei siihen nyt kukkua tullut, mutta ei siihen ehkä tarvitse. Vastukset on piilossa ja tahto, jos joskus ostaa siihen koristekivien muutaman tähän. Silloinhan se täyttyy. Saa nähdä minkälaisen löylyn ne antaa sitten nuo kiveet tuossa. Mutta se selviää illalla tosiaan, että tähän videolle nyt ei tule muuta. Tämä päättyy tähän, eli vuoden ensimmäinen video on. Ei välttämättä ihan huippusuosiota saa tämä video, mutta ajattelinpahan tehdä, kun oli tässä vähän aikaa ja sopivasti sattui tämä homma, niin teinpähän tämmösen niin video. Mutta eipähän siinä, kun jatketaan uusilla videoilla ja morjensta!